ChatGPT voi tehdä paljon asioita, mutta tiesitkö, että se voi muokata kuvia puolestasi? No, kuvankäsittelyohjelmaa siitä ei ole tullut, mutta siinä on yksi erittäin näppärä GPT, joka mahdollistaa tämän. Kurkataan vähän. Aloita avaamalla ChatGPT ja kirjoitumalla sisään. Sisällä valitse tutustu gpt tältä sivusta ja sen jälkeen käytä hakusanaa Hot Mod. Valitse täältä Hot Mods. Varmista, että se minkä valitset on nimenomaan tämä chat ChatGPTn tekemä. Tällä nimellä nimittäin löytyy muitakin, eli emme halua varata niitä. Tämän jälkeen komenna aloita keskustelu. ChatGPT on oma virallinen, ei lähetä ylimääräistä tietoa kenellekään kolmansille osapuolille, joten tämä on ehkäpä turvallisempi kuin nuo muut vaihtoehdot. Tämän jälkeen lataa tänne kuva napsauttamalla kremari-nappia täältä, ja voit sitten valita tänne tietokoneeltasi tai muualta kuvia. Tässä esimerkiksi paikallista yhden kuvan tietokoneeltani, mitä haluan muokata, ja annan sen latautua tänne. jälkeen kirjoitan tähän promptin, miten haluan korjata tätä. Esimerkiksi Käsken tässä, että haluan lisätä avaruusaluksen, joka lentää ulos tässä kuvassa olevasta tähtiportista. Paina sitten Enteriä. Chattiin tulee tämän jälkeen tämä alkuperäinen kuva sekä promptimme, ja ChatGPT lähtee miettimään, minkälaisen kuvan tästä saisimme. Ja näin meillä on uusi kuva. Huomioi, että mitä tämä tekee, ei ole suoraan muokkaa tätä kuvaa, vaan se ottaa kuvan ja mitä siinä on sisältöä, ja luo sitten uuden kuvan ja lisää sinne pyytämämme elementin, eli tässä tapauksessa avaruusaluksen. Kokeillaanpa toista. Nyt kun olen Hotmodia käyttänyt, voin avata uuden chatin täältä sivusta sen kanssa. Napsoin edelleen klemmarinappia ja tuon tänne kuvan. Tällä kertaa minulla on kuva kissasta loikkaamassa hiiren päälle. Tässä on tämmöinen aika tyylikäs ulkoasu, mutta haluaisin muuttaa sen tyyliä. Ohjeistan tänne, että haluan muuttaa kuvan impressionistiseksi maalaukseksi. Paina sitten Enter. Tämän jälkeen taas näemme tämän alkuperäisen kuvan, promptin ja ChatGPT lähtee työhön. Lyhyen mietinnän jälkeen meillä on jälleen kuva. Jos muuten haluan ladata tämän, siirrän hiiren tähän päälle ja napsautan latauspainiketta siitä, kuten minkä tahansa kuvan kohdalla. Tällöin kuva näytetään minulle omassa välilehdessä sekä tallennetaan tietokoneelle. Tässä nyt on kaksi esimerkkiä, missä toisessa pyysin lisäämään kuvaa jotain ja toisessa pyysin muuttamaan kuvan tyyliä. Entäpäs minulla ei ole kunnollista ajatusta siitä, millainen tyylin pitäisi olla? Kokeillaanpa uudestaan. Tuon tänne taas kuvan. Tällä kertaa tuon tänne suhteellisen simppelin kuvan itsestäni. Tämän jälkeen ohjeistan, että haluaisin tehdä tästä siistin YouTube-thumbnailin videolle, jossa puhutaan, miten muokata kuvia tekoälyllä. Eli lähetän tämän tänne eteenpäin ilman, että annan tälle selkeitä ohjeita, mitä tehdä tälle kuvalle. Annoin tänne vain yleisen ohjeistuksen, mihin tarkoitukseen haluaisin tätä kuvaa käyttää. Tämän jälkeen näemme, että tämä kertoo meille, että hei, tämä voisi olla se idea. Eli nyt se ensin kertoo meille, minkälaisen grafiikan se aikoo meille tehdä tämän perusteella, ja sitten lähtee tekemään tätä kuvaa. Ja tämän jälkeen meillä on tässä kuva. Luonnollisesti pystyn pyytämään myös muokkauksia näin. Esimerkiksi tässä kuvassa on liikaa tekstiä, joten pyydän tätä tekemään muutoksia, ja annettuna tänne pyydönpainin Enteriä. Eli samalla tavalla kuin chatgpt kuva generoinnissa muutenkin, jos ensimmäinen kuva, minkä täältä saan, ei ole tyydyttävä, voin pyytää sitä tekemään muutoksia. Ja kuten näemme, automatiikka lähtee sitten rakentelemaan kuvaa eteenpäin. Ja tässä on meillä korjattu versio. Tähänkin se toki jätti tämän YouTuben käyttöliittymäelementin, mutta näyttäisi tässä kuvassa olevan ihan hauskat. Voin tämän jälkeen ladata tämän kuvan itselleni latausnapilla. Hotmodsin avulla kuitenkin voin ladata tänne kuvia, sen jälkeen saada näistä kuvista uusia versioita, ja tällä tavalla joko konkreettisesti ohjeistaa, mitä haluan kuvalle tehtävän, esimerkiksi lisätä sinne tiettyjä elementtejä, tai sitten vaan pyytää, että hei, tee jotain tälle kuvalle, koska minä tarvitsen tätä kuvaa tähän tarkoitukseen. Tällä tavalla voit luoda aika siistejä kuvia ja muokata kuviasi pelkällä tekoälyllä. Eli jos sinällä väärin sanoa, että se muokkaisi kuvia, se enemmänkin maalaa sinulle uusia kuvia aikaisempien perusteella. Mikäli pyydät tyylin muuttamista, ne saattavat joskus olla hyvinkin samanlaisia alkuperäiseen nähden. Jos pyydät uusien elementtien lisäämistä, ne voivat olla radikaalisti erilaisia. Ja voit toki myös jättää pyytämisen sikseen ja pyytää sitä vaan, että hei, tässä on käyttötarkoitus, mihin tarvitsisin tätä kuvaa. Voitko tehdä siitä siihen käyttötarkoitukseen sopivan? Ja niin, check GPT tekee. Huomaa tätä laajennusta käytettäessä, että valitse nimenomaan se hotmod, mikä on nimenomaan ChatGPT tekemä. Tällä nimikkeellä on nimittäin muidenkin tekemiä niiden tietoturvasta ja tietosuojasta, jolle takuuseen menemistä. Toivottavasti kuitenkin tästä videosta oli hyötyä ja opit siitä jotain uutta tekoälyn käytöstä. Mikäli oli muista käydä tilaamassa kanavani, tällä tavalla opit lisää tekoälystä ja muusta sen sellaista joka ikinen päivä. Kannattaa myös tietysti käydä tykkäämästä tästä videosta, joka ne tykkäys auttaa myös kanavaani kasvamaan ja niin olen niistä hyvin kiitollinen. Teit mitä teit, kiitoksia tämän videon katselusta. Vediamo poi e quitta.